Mun nimi on Arto Hautala ja mä oon liikuntafysiologi koulutukselta, niin mä oon valmistunut tuolta Jyväskylän yliopistosta. Mä oon jatkanut sitten opintojani tässä Oulussa lääketieteellisessä tiedekunnassa sisätautien puolelle, sinne sydänpuolelle on tehnyt väitöskirjan ja tutkinut itse asiassa ihmisen sydäntä ja verenkiertoelimistöä, miten se toimii. Ja vielä kun hieman tarkennan tätä, niin miten se nimenomaan tämä liikunta, ja niin kuin tuossa äsken oikeastaan jo viittasinkin, niin liikkumattomuus, että miten se vaikuttaa tänne meidän ihmisen elimistön toimintaan. Seuraava topikki olisi nimenomaan tämä ulos leikkimään ja liikkumaan. Mä haluan tässä sen verran tätä alustaa, että mä ymmärrän, että sekä kotona että päiväkotiarjessa, ehkä se korostuu siellä päiväkotiarjessa, niin se, kun ajattelee, me ollaan nyt talvessa, niin se niin kuin vaaterumpa ja kenkärumpa, niin se on varmasti niin kuin haasteellista. Joku lapsista on, vanhempi lapsista, eskarit on omatoimisia ja näin edelleen. Pienemmät lapset puetaan ja siinä pitää pistää niin kuin paljon panosta siihen, että saadaan ne lapset ulos. Ja sama homma sitten takaisin sisään tullessa. Et näitä mä niin kuin haastasin teitä pohtimaan, että miten me niin kuin tämä ikään kuin tämä logistiikka voitaisiin hoitaa niin, että sitä ulkona olemista kuitenkin tulisi niin paljon oikeastaan kuin mahdollista, uskaltaisin tässä sanoa. Ja tämä johtuu siitä, että tuossa on vain pari tutkimusta nyt linjattu, mutta joitakin niin kuin keskeisiä viestejä. Meillä on ihan selkeä tutkimusnäyttö siitä, että alle kouluikäisiä lapsia, kun katsotaan, niin runsas ulkoileminen niin on yhteydessä siihen, että sitä liikkumista ja liikuntaa tulee paljon. Ja se taas on jo yhteydessä siihen, että ne motoriset perustaidot kehittyy. Sitten norjalaisia ihan hienoja tutkimuksia oli semmoisia, että siellä oli niin kuin tutkittu sitä, että jos lapset leikkii metsässä verrattuna sitten muuhun leikkimiseen ja fyysiseen aktiivisuuteen tekemiseen, niin nämä lapset, jotka touhuvat siellä metsässä, ajatelkaa, siellä on nyt niitä puita, jossa kiipeillään ja tehdään, niin näillä lapsilla sitten staattinen tasapaino ja koordinatiiviset toiminnot niin kehittyi paremmin verrattuna sitten siihen toiseen lapsiryhmään. Tästä kans yksi semmoinen oikein mielenkiintoinen tutkimusesimerkki, jos joku ei usko, että onkohan tuo totta, niin kyllä se totta on. Tässä on tutkittu englantilaisia lapsia, 6-vuotiaita, ja tässä on nyt katsottu sitten sillä tavalla, tässä on käytetty GPS, eli on pystytty sillä tavalla katsomaan, että liikkuuko ne lapset ulkona, ja sen lisäksi on käytetty nyt näitä liikuntamittareita, eli akselometrejä, jolla on sitten dokumentoitu se toteutuneen liikunnan määrä. Ja tässä on katsottu tosiaan englantilaisia 6-vuotiaita lapsia ja kelloaika 3:30 iltapäivällä versus 8:30, eli oikeastaan se niin kuin päiväkoti- tai kouluajan ulkopuolinen aika. Ja se mitä me täältä nyt havaitaan, niin ensinnäkin se, että tällä sinisellä palkilla, täällä on niin kuin kuukausi kuukaudelta tammikuusta tuonne marraskuuhun. Ja jos katsotaan, täällä on niin kuin prosentuaalisesti, että kuinka paljon ajasta vietettiin ulkona, niin me havaitaan, että tammikuussa 10% ja sitten huhtikuussa, niin siellä on melkein 30% ulkonaoloaikaa. No sitten kun me katsotaan sitä, että täällä oikealla puolella oleva asteikko, niin me katsotaan sitä, että niillä kiihtyvyysanturimittareilla, että kuinka paljon sitä liikunnan volyymiä oikeasti tulee ulkona versus sitten sisällä. Ja se keskeinen viestihän tässä on se, että jos me katsotaan nyt tätä sisälläoloaikaa, niin tämän verran oikeastaan aika standardisti, riippumatta sitä mitä vuoden aikaa eletään, niin tulee sitä fyysistä tai liikuntaa. Ja sitten kun ollaan ulkona, niin huomataan, että, ja joka vielä korostuu sitten tuossa niin kuin huhtikuun kieppeillä, tuolla tuo korkea piikki, että sitä liikuntaa tulee, niin kuin voisi sanoa, että puolet enemmän kautta koko tuon mittausperiodin. Ja korostuu sitten vielä tuolla ehkä kesäkuun paikkeilla. Eli viesti tästä yksittäisestä tutkimuksesta on se, minkä mä oikeastaan tuossa äsken kerroin, että aivan vuoren varmasti, kun lapset on ulkona, niin näyttäisi, että siellä sitä fyysistä aktiivisuutta, toisin sanoen liikuntaa, tulee runsaasti enemmän kuin että jos lapset on sisällä.